2019 oli loistava vuosi. Miksi? Koska mä aloitin podcastauksen. Ja tää on recap-video. Tässä mä käyn läpi kaikki 2019 vuoden ajan podcastit. Ensinnäkin mä haluan kiittää kaikkia vieraita ja sitten mä haluan, että nautitte tästä videosta. Jos te tykkäätte tästä, niin tykätkää myös tästä videosta. Ja jos et ole aikaisemmin seurannut mun juttui, niin seuraa ja tilaa mun kanavaa. You know how it is. Peace! What's up YouTube? My name is Mutai Khan and you are watching Khan Vision. And I hope you like this show. And if you do like this show, then subscribe to this channel. And make sure you hit the button and comment some of the topics that we can discuss in the future of this show. Alright people, enjoy this show. Boom! The secret with it is the more you get to know yourself, yeah, the more you're comfortable with yourself, mm, then the more you're allowed to let people in, mm, to the inside of you because you're comfortable with it. And I think that's one of the keys and the secrets that he has. Okay. So watching their episodes made me really think and made me really clock and say, look, you have experience. Mm. You've been married and you've been through a divorce. And I can only speak for our community. I can talk about the Muslims. Okay. And specifically, you can talk, I would like to choose to speak about the Somalis. It's on the right. Okay. Because that's what I am. Okay. What we're lacking, the core point, what it's coming to, it's openness, mm, and honesty. Transparency. Mm. That you do not have to guess anything about this person. That we tell each other what we really all about. Meitä on varmasti paljon silleen, niin kun se on silloin, jotka puhuu tosi hyvin suomea ja varsinkin jos niin kun on, mäkin olen puhelinduunissa tai omalla tavallaan, mä niin myyn vakuutusyhtiölle töissä ja vastaan niin ihmisille puheluihin ja ne hei kato, mammut on töissä. Aivan, eli mä, ja toi on ihan niin tärkeissä asioissakin, säkin oot, niin että ei engin selvisi että ilman servicedeskiä. Mm. Sama juttu, niin sitten kun sä puhut ihmisten kanssa, niin se yleinen oletus totta kai Suomessa asuvalla ihmisellä on, että kun se soittaa, niin joku suomalainen vastaa tietenkin puheluun. Mm. Ja kun sä vastaat vielä suomeksi, niin mäkin sanon, että yleensä dero, että miten mä voin auttaa sitä. Mm. Niin sitten on yleensä silleen, että yleensä menee ihan ohi, ne ei oikein taju sitä. Niin. Sit joku silleen ehkä saattaa kysyä, että okei, no hei, että sovitaan vaikka jatkokontakti tai jotain tämmöistä. Sitten mikä sun nimi on sitten, että mä voin niin kuin ensi kerralla soittaa ja pyytää sua tai tälle. Sitten se on Mohamed Dero, silleen. 90% ajasta menee sinne heti, kun mä sanon mun etunimen, niin siihen tulee semmoinen 3-4-5 sekunnin paussi, tiedätkö? Että se henkilö keräilee hetken aikaa, se koko maailma kaatui, tiedätkö? Se luuli, että se puhui jonkun toisen tyypin kanssa, mm, ja sitten onkin yhtäkkiä Mohamedin kanssa puhelimessa, ja silleen, okei, joo, no. Sähän puhut tosi hyvin, ja se seuraava kommentti on aina tuo, että sähän puhut tosi hyvin suomea. Ja se kertoo siitä, mitä sä ajattelet. Aivan. Jos sä et olis sanonut sitä, niin I wouldn't care, tiedätkö? Aivan, silleen, niin kuin, että totta kai se oletus on, että mä oon tämmöisessä duunissa, niin tietenkin mun pitää osata puhua niin kunnolla suomen kieltä. Se asenne paistaa ihmisissä aika usein sitten läpi, mutta siis en mä sanoisi, että se on hirveän usein mitenkään negatiivinen asia. En mäkään katso sitä. Tulee vaan semmoinen, että ellei se ole silleen, että niin, kuka se on. Ja niin, mulla oli asiakas, joka sanoi silleen puhelimessa mulle silleen, että mä myin sille autovakuutusta. Niin sanoisin, että mä haluan kaskovakuutuksen, että siinähän on varmasti toi varkaus ja kaikki tämmöisiä turvat. Joo, on siinä. Sitten on, niin, että ei noista somaleista koskaan tiedä, että jo tuolle autolle käy. Sitten oli vaan silleen, no, mä en miettinyt sitä korjailla. Mä silleen, niin, no, ei noista pitkäkyyntiä sitten tiedä, että kuka tahansa voi olla sit se henkilö, joka tekee sun autolle jotain tai varastaa. Sen pitäisi ottaa siitä hints, että niin, on ehkä semmoinen henkilö, joka saattaa olla siellä, tai on ehkä naimisissa sellaisen kanssa, tai jotenkin tuntee niitä, aivan, mutta se ei älynyt sitä mitenkään. Ei mitenkään, se oli silleen, niin no joo, no, laitaan vaan semmoinen, tulee, ei tosta koskaan tiedä näistä somaleista. Se oli silleen, damn bro, sä et tiedä, täällä somali myy sulle sitä vakuutusta. Eiks niin? Niin, mutta toi on se niinku sääli, ja me tehdään kaikki sitä jonkun verran alitajunnasta, että se ei ole silleen, niinku, että okei, valkoiset on vaan rasisteja. Ei missään nimessä, joo. Ei missään nimessä. Se on ennakkoluulot on kaikille ihmisille olemassa. Niin, ja toi on vähän tommonen vanhahko tapa ajatella, että oh, mulla pitää olla paperit koulussa, jotta mä oon oppinut. Tai tiedätkö, semmonen henkilö, että oppinut, osaa kirjoittaa ja joo, osaa päteä. Minä olen tärkeä ihminen. No ei. Mutta siis onhan se hienoa, että ihmiset käy koulut läpi ja niin edelleen. Mutta se koulupaperi ei ole mikään niinku
takuukuitti, että nyt sä saat työn, nyt kaikki asiat menee hyvin. Ei, vaan sä joudut ihmisenä tsemppaa näissä asioissa ja löytää niitä ratkaisuja ihmisenä. Joo, se auttaa niin kuin löytää, lukea ja kirjoittaa tällaisia perustaitoja. Mm-hmm. Mutta loppujen lopuksi, niin kuin, mitä mä oon huomannut, on, että ne, jotka pärjää duunissa tai missä tahansa, että se paperi vie sut paikkoihin, mutta sit sun pitää osaa se asia. Se ei vaan riitä, että sä oot päässyt läpi. Kyllä joo. Ja sit aidosti... pitää olla taituri, kyllä, niin sanotusti. Kaikissa muissa asioissa, missä, siis kaikissa asioissa elämässä tuntuu, että missä pärjää, niin sulla on niinku aito kiinnostus sitä asiaa. Joo. Aito motivaatio tehdä hyvää laadukasta työtä. Sen vaikka sen työn suhteen tai harrastuksen suhteen tai oman elämän, perhe-elämän suhteen, mitä tahansa, mikä on sulle pitäisikin olla nautinnollista. Katsoa, niin kuin, jos mä menen niin Bangladeshin vanhempia kotimaihin ja tälleen, ja mä huomaan, että siellä on paljon ihmisiä, joilla menee tosi huonosti mun näkökulmasta. Mutta sitten se yrittäjyys, tai en mä tarkoita niin yrittäjyys yritykseen, vaan yritetään paljon enemmän, koska tiedetään, että hei, mä oon niin sanotusti kusessa, jos mä en niin kuin hoida mun asiat kuntoon. Kyllä. Täällä voi aina silleen, no, ihan sama tietysti, että jotain siis tässähän on kysymys sitä, että kun me tullaan sellaisista maista, missä asiat tai yhteiskunta ei ole semmoinen, joka huolehtii muista, vaan sun tukiverkosto voi olla tai johtua pelkästään sun perheestä, niin yhtäkkiä sä oot tällaisessa maassa, missä on niin kuin rakennettu sellaista hyvinvointivaltio, jossa kun hammas särkee, ja oikeasti särkee kunnolla, on puhelinnumero, johon voit soittaa. Niin sä pääset jonnekin heti parissa kolmessa tunnissa mennä sanomaan, että hei, nyt särkee hampaita. Ja se ei mitään muuta tehdä sulle, sulla on näitä niin kuin kipulääkkeitä, jolla sä pystyt saada sen kipun ainakin hetkellisesti pois. Niin kun mä nyt katson sen asian niin kuin molemmista päästä. Mä katson sieltä, mistä mä lähdin, miten siellä edelleenkin ihmiset voi. Sitten täällä, missä me ollaan, meillä on turvallisuutta. Meillä on sananvapautta. Me voidaan laukkoa ihan mitä vaan. Ilman, että kukaan niin kuin tulee oikeasti päälle. Pahimmassa tapauksessa sä joudut sananvastuuseen ja silloinkin on joku sanktio, mutta se ei ole mikään ruumilista, vaan se on semmoinen sakkomeininki tai ehkä vankilaan. Sitten meillä on koulutus, meillä on terveys niin kuin mahdollisuus. Meillä on, me päästään, me voimme mennä ja hengittää ja saada ilmasta hyvää ilmaa. Me saadaan hyvää ja terveellistä vettä, ei ole mikään ongelmallista, ei maksa meille mitään. Siis enemmän meille menee hyvin kuin huonosti. Niin. Tosin mä en halua vähättellä ihmisten huonovointisuus. Meillähän on hyvinvointivaltiossakin on paljon ihmisiä, jotka eivät voi hyvin tällä hetkellä. Joten mä en lähde taas niin kuin vähättelemään, että heillä on pienempi ongelma kuin muualla. Koska niin, jokaiselle ihmiselle taas oma ongelma on todella suuri. Mutta onko toksista feminiinisyyttä? On. Okei, okay. Millainen se on? Millainen se on? Koska toksinen maskuliinisuus, sitä mä oon kuullut tosi paljon niin kuin ylipäätänsä siis mediassa. Siis toksinen sana, koska toksinen on vaan asia, joka on sinulle pahaksi. Joo. Parisuhde. Myrkyllinen. Niin, myrkyllinen. Se voi olla myös parisuhde. Se ainakin tämä kahvi tässä vaiheessa. Siis tämä toksinen maskuliinisuus. Joo, mutta silleen, että joo, jos se tavallaan, jos anyway, ei silleen, että arvostelisi ihmisen tapaa olla mies tai toisen ihmisen tapaa olla nainen tai jotain muuta, mutta silleen, että on tapoja, jotka on myrkyllisiä sulle. Mm. Ja jos et sä tiedosta niitä, ja sä tavallaan you follow the pattern, you don't know why, and you just, ja sä tavallaan vaadit sitä muille, niin se on myös ongelmallista. Mut kun musta tuntuu, että toksisiinisuus. Toksisuus on ehkä ongelma ylipäätään se niin kuin kaikissa. Joo. Se voi olla mitä vaan. Mutta sitten puhutaan ehkä enemmän maskuliinista vaan sen takia, että miehillä on valta hierarkiassa niin kuin enemmän valtaa yleisesti. Joo. Just toi. Ja tavallaan se saattaa vaan kumota itsensä. Että tavallaan sä voit olla niin yli sitä maskuliinisuutta, olisi sitten väkivallan muodossa tai alkoholin muodossa tai vaatia ihmisiltä tietynlaista käytöstä, tai ihmiset, myös se on toksista maskuliinisuutta, että ihmiset käyttäytyy sun oman käytöksen takia tietyllä tavalla. Että sä tavallaan manipuloit ihmiset käyttäytymään sun takia. Mutta eikö me kaikki, niin kun me vaikutetaan toisimme enemmän tai vähemmän, tiedätkö? Joo, vaikutetaan, mutta sit kun se on... Mikä vaikuttaminen on sit oikea tapa vaikuttaa? Ymmärrät sen, me meinaan. Että eikö toskin me silleen, niin että toi on hienoa ja kaunista, mutta sit taas, että jos mä heitän nyt vaikka vitsiä tähän, niin sit mä vaikutan sun mielenalaan tietyllä tavalla. Mutta jos sun vitsin tarkoituksena on loukata mua, tai sun vitsin tarkoituksena on saada mut toimimaan ajatuksilla, mitä sä haluat, se on eri.
Millaiset oli räppikuviot Suomessa siihen aikaan? Siellä oli sellaisia niinku underground-bileitä jossain tehtaissa. Mm. Tampereella oli esimerkiksi sellaiset bileet, missä oli me, Front Page, Nuera ja Olari Posse. Mm. Elikkä just, jos tiedät Olari Posse, niin... Mä en hirveästi seuraa niinku ylipäätänsä. Joo. Mä tiedän vaan aika mainstream juttui. Okei. Okay. Mut siis mä en tai siis... Mulla ja musiikilla on tosi outo. Olari Possessa oli S ja totani toi Raimo. Raimo ja jotain näitä tämmösiä. Mä oon jotain lueskellut vähän sen niistä. Ja totani siellä oli sitten, me vedettiin Jeesuksen tähden niminen biisi ja Jesus Man biisi. Ja jengi tuli sanoa mulle siitä, että pitääkö sitä Jeesusta jauhaa koko toinen sana siellä täällä. Et niinku, sit mä olin silleen, totta, että onko se niinku... Että se sai mut vielä niinku silleen kelailee, että se on niinku kirosana ihmisille, kun niitä ärsyttää koko ajan, kun sitä jauhaa ja jauhaa. Mm. Ja tota, niin mä sit otin sen ihan... Neuvosta vaari ja meillä muuttukin sitten meininki niiden 90-luvun alun systeemien jälkeen siinä 95 vuonna, 96 vuonna. Mä synnyin 92. Shout out to 92. Oho. Jyväskyläs. 95 tota niin, niin no, rupes tulee tämmösiä biisejä kuin Spring ja Escape from the Planet of Apes oli biisin nimet, mitkä me tehtiin siinä tota niin, niin ensimmäiset Saberolistiksi biisit. Ja tota, niin sitä enemmän me oltiin TBG ja TBC, jota sitä aikaisemmin True Brothers Crew ja True Brother Gospelos oli niinku ne, mistä ne kääntyi ja sitten loppujen lopuksi kääntyi. Mistä toi nimi Sebrelos? Sebrelistiksi tulee just tuosta True Brother Gospelos hommasta, että joku Christ Laden Brothers oli tota, niin se, niinku se idea sille, eli Kristus täyteiset veljet. Mm. Kastijärjestelmähän on niinku... Siis sehän ei kuulu millään tavalla siihen uskontoon. Mm. Siinä on yhteiskuntajärjestelmä, joka ei ole millään tavalla siitä kiinni, että mihin perheeseen sä synnyt. Mm. Se on siitä kiinni, mitä ominaisuuksia sulla on. Ja, niitä on 4. On oppineet brahminit, eli papisto, mikä teillä on, imamit. Imam, sheikh, mufti. Ja näitä. Tällaista. Eli ne on niinku, me tiedetään miten tekee, ne opettaa, ne rukoilee ja ne ylläpitää vaikka niinku jotain temppeliä. Sitten on kshatriat, niinku, joka tarkoittaa sotureita, valtiovirkamiehiä, näitä, jotka ylläpitää sitä yhteiskuntaa teknisesti. Hän ne tekee sitä. Onko ne vähän niinku virkamiehiä? Vähän niinku joo. Joo. Virkamiehet, sotajohtajat, sotilaat, kuninkaat. Valtiohommat. Valtiohommat. Jep. Eli nehän ylläpitää sitä järjestelmää. Ja sitten on vaishat, maanviljelijät, bisnesmiehet, ne generoi rahaa. Mm. Sitten on sutrat, työläät, jotka tekee sitä, työläät, taiteilijat. Tekee sitä omaa juttua lähinnä ja on tyytyväisiä siinä. Niin tavallaan, ja nämä on ominaisuuksia mukaan. Mä koen olevan omien ominaisuuksien mukaan kshatria, koska mun suvussa on tota ollut sotilaita, on ollut Intian monissakin sodissa mukana, ainakin tietääkseni. Ja sitten, ja itsekin tykkään olla politiikassa mukana, niin jotenkin tuntuu omalta jutulta, että maailman järjestyksessä on rauhaa, on edistystä, on jotenkin oma juttu. Mm. Sen sijaan, että mä olisin tekemässä jotain omaa pientä juttua, niin se ei oikein tunnu omalta silleen. Mm. Kaikki lähti siitä, että itse asiassa mä olin 13-14. Ja siihen aikaan kaikki halusi tehdä musiikkia, niin kuin kaikki halusi tehdä musaa. Ja silloin kun sun frendit tekee musaa, niin totta kai säkin haluat tehdä musaa. Mm. No mä tein yhden biisin nimeltä Euroopan omistaja, postin sen silloiseen mikseriin yhden yön jälkeen 30 000 kuuntelukertaa ja se niin kuin, shit gone viral. Mm. Seuraavan aamun mun IRC-tili niin kuin, täyttyy vihakommenteista. Ja sit kun sä oot niin kuin 13-14-vuotias nuori poika, ja sä luet sellaisia kommentteja, missä lukee, että tapa itseasiassa vitun neekeri. Mä toivon, että sä kuolet, että sä et osaa räppää. Sä oot vitun paska siinä ja vitun paska tässä ja sun pitäisi taas tappaa itseasiassa. Ja niin kuin, mene sinne, mistä oot tullutkin ja lopeta se suomeksi räppääminen, jonka et osaisi puhua suomea. Ja... Sä luet niitä kommentteja silleen, sellaisella yhden megan netillä itkukurkus, sellaiselta vanhalta läskipää tietokoneelta ja mietit vaan, että... Et miksi ihmiset on näin vihaisia niinku, tästä? Mitä mä oon niinku nyt niinku tehnyt? Mä en ole tehnyt kellekään henkilökohtaisesti mitään. Kaikki haukkuu sua, kirjoittaa sulle omalla nimellä henkilökohtaisella tasolla kaikki tosi ilkeitä juttuja. Niinku. Sit susta tulee periaatteessa
koko kaupungin niin semmoinen yhteinen niin naurea aihe. Ei sama missä sä kävelet, niin kuin osoitellaan ja haukutaan ja nimitellään. Ja... Mut sit mä muistan, kun mä hengäsin sun kanssa, oot silleen, että hei, sun mutsi on tuolla, sun faija on tuolla, me on tässä alaa, me moikkaa, me kysyy, mikä menee, ja tuu sit takas. Ja tommonen pieni asia, ja mun vanhemmat muistaa vieläkin tämän niin kuin hyvän asian, ja ne niin kuin, mä veikkaan, että vaikka ne ei ehkä suoraan tiedä, mutta mä muutuin ihmisenä, kun mä aloin hengaa sun kanssa, ja niin kuin positiivisempaa suuntaa. No. For that, thanks. Mä itsekin niin kuin mietin tätä, että varmaan jossain määrin meille kaikille on ollut, että hei, miten meidän pitäisi nyt suhtautua noihin meidän vanhempiin. Ja mekin ollaan erilaisia kuin kuitenkin niin kuin meidän kaverit silloin. Niin niilläkin oli niin kuin tietyt asiat, että niiden äiti saattoi kävellä ohi ja sitten niin kuin, no jaa, tossa menee mutsi, että ei mitään kontaktia. Mulla taas oli jotenkin niin kuin uskomaton, ei mitenkään mahdollista edes, niin kuin, että tosta kävelee äiti ja mä en käy sanomassa niin kuin tervehdyksiä tai että mä en käy kysymässä, että mitä kuuluu. Tai että jos mä oon vaikka tullut suoraan koulusta kotiin ja sitä äiti ei ollut silloin kotona ja sitten mä lähden niin kuin ulos ja sitten illalla, kun vaikka äiti kävelee sieltä jostain ohi, niin että mä en kävisi sanomassa niin kuin mitään, niin se on jotain, niin kuin, että mikä ei vaan niin kuin mene mulle järkeä, että se on ei tule edes niin kuin ajatelleksi, että mä en käy sanomassa. Ehkä sulla oli vähän erilainen lähtökohta, kun sä olit ehkä vähän pidempään ollut kuitenkin täällä ja sitten niin tiesit niin, että mulla on kuitenkin toisenlainen kasvatus toisenlaisessa kulttuurissa, missä mä niin kuin kasvoin. Kuitenkin mäkin olen tullut vasta 10-11 vuotta Suomeen, että se ehkä vaikutti myös siihen, että niin kuin mulla se oli jotenkin mahdottomuus olla käymättä sanon. Mun oli melkein pakko automaattia, että niinku, hei, tos menee äiti, mä käyn sanomassa. No ensinnäkin valtahierarkia. Mä oon miettinyt silleen, että mä jotenkin tiedän, mitä se tarkoittaa, mutta sit mä en ole ihan varma, mitä se tarkoittaa. Niin mikä sun mielestä on, tai mikä on valtahierarkia? Se voi selittää monelle eri tavalla. Siitä on niinku tutkimuksia tehty, että niinku lapsetkin tunnistaa, että niiden niinku aivoissa on sellaisia niinku alueita, jotka tunnistaa niinku niiden kavereiden, päiväkotikavereiden niin kuin sosiaalista statusta. Se on niin kuin tutkittu, että siinä on niin kuin omat aivoverkostot. Ja toinen tapa, millä sen voi selittää, on eikö nyt Cummins hänen niin kuin, artikkelissaan selitti sen näin, että se on vaan välttämätön result. Se on välttämätön niin kuin, lopputulos tai joo, välttämätön lopputulos, kun niin kuin, ihmiset kilpailee resursseista. Tai ei oikeastaan pelkästään ihmiset, vaan niin kuin, eläimet, sosiaaliset eläimet, jotka ei elä niin kuin, yksin. Kun ne niin kuin, kilpailee siitä, että kenellä on eniten oikeutta niin, no, niin. Tiettyihin asioihin. Tiettyihin resursseihin. Resursseihin. Miksi se on sun mielestä positiivinen? Koska tuossa on kuitenkin tappelu. Kyseessä on niinku taistelu. Joo, mutta siis se on vähän niinku silleen, että jos ottaa sen niinku enemmänkin urheilulajina, että esimerkiksi sille, mitä mä oon niinku enemmänkin kiinnostunut. Mä oon ihan pienestä asti kyllä kiinnostunut tällaisista tytöistä. Niin me aina tapeltiin meidän kotona. Parempi hetki. Se oli silleen, minä ja sinä vastaan sun broidi vastaan mun broidi. Ne oli niinku, se oli... Koska periaatteessa mä olin vähän vanhempi, sä olin vähän nuorempi ja sitten ne oli niin kuin vähän nuorempi kuin minä, mutta sitten vanhempi kuin sinä. Sitten me niin kuin tehtiin sit hyvä semmoinen jengi fighti. Tag team ja sitten tapeltiin. Niin oli hyviä aikoja. Armeijassa on ehkä se hankalinta, että ei fyysinen rasite eikä henkinen rasite, vaan ne kaksi yhdessä. Koska sut heitetään uuteen ympäristöön. Joo. Sulla uusi kulttuuri ihan erilainen. Joo, yhtäkkiä joku kertoo sulle, mitä sun pitää tehdä. Ja... Se on meillä monilla ollut ainakaan. Kuuntelee, mahuille se on ihan normaali. Paja sanoo, mitä sun pitää tehdä, jos sä et tee sitä turpaa. Näin. Vitsi. Siinä on tosi isoja kulttuurieroja näihin perheisiin liittyen. On yhtiä mun mielestä isoimpia kulttuurillisia eroja, mitä on esimerkiksi niinku eurooppalaisilla ja sitten esimerkiksi muslimimaista tulevilla. Että niinku perheestä ei heitetä edes läpi. Mutta olen huomannut kyllä, että vaikka Kontulassa on vieläkin superisti baareja, niin kyllä ne on vähentynyt ja sitten jotenkin semmoinen väkivaltakin on vähentynyt Ostarin piirissä. The Arabic, if I'm not saying it wrong, likulli dain dawa.
for every disease. There is a cure for it, you know. And when you look at the concept of AIDS, now I'm going to get a little bit of, what you might call it, conspiracy theorist. You know, AIDS and all of these other major diseases were created for population control. Okay. Where they want to reduce the population and they want to have a amount of people they can control. Yeah. And for them to have, you know, one world government or whatever, bloody blah. But it's to really resource competition. Management. Management, if you like. Resource management. Yeah. It doesn't have to sound so bad. It doesn't really. When you look at it, it's evil and death. So, yeah. Yeah, it's really big to claim that you have a cure for it. That's why they took Dr. Sebi all the way to the highest of courts and they said, you really have to bring evidence because you're practicing medicine without a license. And out of 280 cases, nobody has won against that court. Okay. But this man was able to win and he was... I need to check into that. Not that I don't believe you, but it's just... No, don't ever believe anyone unless you got the research. Yeah, yeah. You know, your own type of research. And first I need to get an AIDS to get motivated enough to get a cure for that. And you're actually going really literal. Just by searching on the internet. Yeah. Well, the thing is, you can actually legally, bear in mind, it's not even illegal to search information about someone. Depends on the person, on how public they've been with the information. You can find out easily where they live, what's their name, about their family, their daughters, and their daily activities. Yeah. And if you think about it, then in the end, it is kind of creepy, like how much data we share and how little privacy we have left. Like something about live performance and making the audience react to your things. It just creates this rush. How did you feel when they had like a positive response to your performance? Like when you're playing a soccer and you score a goal, you feel the same way. Because you do something that the audience is paying attention and they want to be entertained. The entertainment is the main thing. Yeah. Humor is, I think, a very good way to break the ice between the people, to break down the tension between peoples. Yeah, there's something about making people laugh and putting a smile on their faces. There's some kind of biological response that comes. It's almost like you're doing a service to a person. Yeah, to the person and to yourself. Yeah, yeah. Because you feel great about making another person great. So it's like a mutual benefit, sort of. Musta tuntuu, että mä pystyn tuoda niinku the best of me siinä, kun mä näyttelen. Että se on mun mielestä jotain, mitä mä pystyn tehdä parhaiten. Ihan saa mitä duunia mä teen, musta tuntuu, että näyttely on sellainen asia, mitä pystyn tehdä parhaiten. Mä oon pakolainen. Sana pakolainen heti iski silmään. Noniin. What's up? Eli siis Bahá'u'lláh oli maanpakolainen. Okei. Okay. Eli hän on, hänen nimensä on Mirza Hussein Ali ja hän syntyi semmoiseen arvokkaaseen niin kuin Shahin ministerin perheeseen, eli hänen isänsä oli Shahin ministeri. Okei, niille, jotka ei tiedä, ketä on Shah? Kuulemma hyvä tyyppi, mutta voitko kertoa lisää? No niin! Eli Shah on vähän, niin kuin siihen aikaan hän oli periaatteessa Persian kuningas. Ja hänellä oli niin kuin kaikki valta siitä, että kuka eli, kuka kuoli. Et se oli, niin kuin Shahilla oli todella iso valta, että jos verrataan siihen valtaan, mikä kuninkaalla nykyään on, niin se on aika eri levelillä. Mutta niin, siis Bahá'u'lláhin isä oli tämän, oliko hänen nimensä Muhammad Shah, oli hänen ministerinsä. Mutta sitten se, mitä siinä tapahtui, oli se, että heti kun Bahá'u'lláh rupesi edistämään semmoisia asioita, niin kuin näitä uusia opetuksia, just esimerkiksi miesten ja naisten tasa-arvosta ja opetuksia siitä, että valta ei kuulu enää papistolle, vaan se kuuluu kaikille, että jokaisen täytyy etsiä itsenäistä totuutta. Niin siihen aikaan, etenkin Iranissa, koska siihen aikaan kaikki valta oli papistolla. Kaikki raha virtasi heille, kaikki valta, kaikki niin kuin arvon niin kuin tavallaan kunnioitukset oli niin kuin heitä kohti. Niin tämä ei ollut mitenkään hyvä uutinen heille. Niin ensin Bahá'u'lláh vangittiin ja sitten hänet karkotettiin Bagdadiin. Bagdadista Konstantinopoliin, Adrianopoliin ja lopulta Akkon vankilakaupunkiin, silloiseen Palestiinaan, nykyisen Israelin alueelle. Loppujen lopuksi, tässä maailmankaikkeudessa, mitä miehet yleensä tekee? Ne lähtee.
Ne on kautta aikain lähtenyt kalaan, metsään, sotaan, vallottamaan uusia alueita, mitä on jäänyt kotiin, äiti, lapset, mummot. That's life. Kuka uskaltaisi niinku, siis sä pystyt netissä naamioituneen heittää kaikenlaista settiä, mutta sitten kun sä näet sen ihmisen, että niinku, ei se ole luonnollista, että meet kadulla näkee ihmisen ja sit sä niinku meet dissaa ja haukkuu. Sähän, siis se ei kukaan... Vaikka sä näkisit, että sillä olisi tosi outo vaatetus tai jotain muuta, niin ei ketään mene sinne. Ei, se vaatii todella paljon pahaa oloa, että sä voit tehdä sitä. Että sä meet sen niin kuin rajan yli. Että yleensä niin kuin alkoholin... niin kuin jos jengi dokaa tälleen, sitten tavallaan se kynnys on niin pieni, että sä voit mennä aiheuttaa sitä ongelmaa sun pahaolon takia. Tietysti. On tietenkin erityyppisiä ihmisiä, jotka voi työskennellä eri tavoin. Esimerkiksi mulla on yksi frendi, joka pystyy tehdä tosi kovaa duunia silleen, että silloin screen, jossa silloin se duuni, ja sitten samaan aikaan sillä tulee vaikka telkkarista jotain niin kuin jalkapalloa. Ja mä en pysty tällaiseen. Niin kuin mun täytyy saada kaikki signaalit siitä duunia tai sit jotain muuta, mitä mä ikinä haluan keskittyäkään. Okay. Ja siinä mielessä himassa työskentely on haastavaa, koska jos sä mietit, niin kuin, miten sun päivä koostuu himassa, niin sä välillä hengaat siinä sohvalla, sä välillä luet jotain, sä välillä teet jotain. Ja niin kuin, kaikki tämä kokemuspohja muovaa tavallaan sen kuvan, miten sä toimit jossain tietyssä tilassa. Ja sen takia, jos sä koitat tehdä duunia vaikka sellaisessa tilassa, missä sä myös luet sarjakuvia tai mitä muuta, niin saat jatkuvasti semmoista alitajuntaista inputtia niistä asioista. Se on vähän niin kuin jos sulla olisi kitara koko ajan jossain niin kuin näkyvillä, niin sulla tulisi jatkuvasti semmoista alitajuntaista inputtia, että tuota kitaraa pitäisi varmaan käyttää ja tälleen. Ja silleen, siksi mä koen, että mun on helpompi, että mulla on yksi huone, mikä on täysin dedikoitu vaan duunille. Ja sitten kun mä istun siellä huoneessa, mä teen duunia ja mä teen muita asioita. Ja sitten kun mä menen olkkariin, niin mä vaan chillaan. Niin. Että siinä mielessä, ja toi ei välttämättä toimi kaikille. Mutta... Mua aina kiinnostanut vaikuttaminen ja mä oon aina halunnut vaikuttaa, mutta mä en koskaan niin kuin jotenkin pitänyt itteni politiikkoa. Niin mä teen, ei, politiikka ei ole mun juttu, että mä haluan olla ihmisten. Sillä on tietynlainen stereotypi ja stigma. Just näin. Et se oli varmaan se, että ei missään nimessä politiikkoa. Tiedätkö, miksi mä en halua politiikkoa? No. Mua on pyydetty kaksi niin politiikkaa näin edelleen. Mä aina silleen, että mä en jaksa ottaa kenestään vastuuta. Kyllä. Sitä voi katsoa monella tavalla. Se on silleen, että sä yrität niinku tyydyttää kansaa, mutta kun kansa ei ikinä tyydy. No, me ei ole ikinä tyytyväisiä. Ei ollakaan. Aina koska se on myös se syy siihen, että miksi me kehitytään tai yritetään jatkuvasti kehittää uusia ratkaisuja. Kyllä. Niin, mua ei kyllä kiinnostaisi kuunnella. niin kuin, lääkäriksi mä en haluaisi, koska mua ei kiinnostaisi kuunnella kenenkään pääkivusta. Ja sit niinku... Politiikka on vähän samanlainen, että sä oot periaatteessa kansanlääkäri. Niin mutta hassu, että sä sanot noin, mutta koska sä oot hyvä kuuntelija, että se on mun mielestä aika jännä, että koska siis mä tiedän kyllä, mitä sä tarkoitat, mutta se on just parasta, kun sä kuulostat vähän siltä, että sä et välittäisi. Kyllä sä välität, että sä oot hyvä kuuntelija, sulla on erittäin hyvä sydän, mutta se on just tää politiikko, että niin kuin politiikon oleminen on se negatiivinen puoli, että ihmiset aina valittaa ja aina osoitetaan sormella sen niistä niin kuin sun epäonnistumisista esille, että, ja sitten ihmiset ei ymmärrä tai kansalaiset ei ymmärrä sitä, että se on vähän pitkä ja hidas prosessi, että aina halutaan nyt ja heti, ja mä oon just tommonen tyyppi, että jos mä haluan tehdä jotain, niin pitää nyt, että voidaan kokostaa kerran, sitten sen jälkeen tehdään toimintaa, että ei noin pitkiä prosesseja, mutta politiikka on, se on pitkäjänteistä työtä. Tuo on kyllä jopa seksuaalista häirintää jonkun naiskansanedustajan taholta, mutta en ole koskaan sitä tullut julkisuuteen, koska... Hashtag me too. Miehillä on tavallaan korkeampi kynnys siinä tuoreissa niin kuin naisilla. Niin, ja jotenkin me miehet ei nähdä sitä aina häirintänä. Me ollaan silleen, ooo, sä oot kiinnostunut musta. Niin. Kerrankin joku on kiinnostunut musta. Yrittää mahdollisimman paljon tarjota niin kuin sitä just omaa osaamista ja omaa intohimoa, niin se definitely kyllä tuo tosi paljon niin kuin painetta. Niin, ja sitten harrastuksessa sä voit aina mokaa. Mokaa nimenomaan, mutta sitten kun se harrastus muuttuu niin kuin työksi niin sanotusti, niin kyllähän siinä muuttuu. Siitä vaaditaan tietyn verran, siinä on standardeja, mitä pitää ottaa huomioon. And people are very unhappy these days. What do you think is the root cause why people are unhappy? What causes that unhappiness? They're not satisfied with where they are and what they're doing. I think that's one of the keys that I found some 20 years ago, actually, when I divorced my no-good husband.
and found that I was a stronger person than I realized. And I liked who I saw. Within yourself? Within myself. What did you discover? I discovered that I had potential. Mm. I had strength. Mm. I had humor. Mm. You have a crazy humor. Yes. I really appreciate that. Yeah. I think humor overall is like these small things in life that makes life enjoyable. Yeah. In the right realms, I guess. Yeah. Whenever our kids at our workplace would act up or they would be throwing a tantrum, one of my workmates and I would start dancing together. Okay. And they would just stop and look at us. What are you guys doing? Oh, we're crazy. and yeah, that would work. That would work. Mm. But back to the point. Yeah, but I think people tend to compartmentalize themselves. Mm. They put themselves in a box and said, this is my work box. Mm. And in work, I'm this efficient, you know, kind. I have to be nice to the customer, this, that, yada, yada. At home, I beat my wife, you know. And on my free days, I go out swearing and drinking, you know. And then on Sunday, every other now and then, I go to church. Mm. And then I feel good. I do the same, day. But I beat Zubair, who's behind the camera. Yeah, but... Jotain reittiä pitkin sä kyllä pääset sinne maaliin, jos sä oot päättänyt, sä sinne asti aiot mennä. Mm. Ja sit kans sekin, että jos on jotain unelmia, niin ne pitää toteuttaa todellakin heti silloin, kun on mahdollisuus siihen. Mm. Et itekin on nyt nuori ja terve ja ei ole mitään semmosia velvoitteita, niin mä mietin, että tää oli ihan niinku täydellinen hetki lähteä itselle. No GSP on jo lomalla. Niin, se on jo eläkkeellä, mutta siis niinku sehän GSP ei niitä sano, että jos UFC hyväksyy. Tietysti Habibkin haluaa tota matsia, GSP haluaa tota matsia, mutta UFC ei halua tavallaan. Niinku. Mä en tiedä minkä takia, on erilaisia syitä. Pitää kuunnella Dana Whitea kunnolla, mitä se sanoo. Mutta siis niinku GSP sanoi itsekin, että jos UFC hyväksyy tämän, niin se tulee taas eläkkeellä pois ja ottelee Habibin vastaan. Et silloin kun keskustelee, silloin kun käy dialogia, niin pitää olla valmis myös kuuntelemaan sitä toista henkilöä. Joo, me edustetaan meidän omia näkökulmia. Se on hyvä lähtökohta myös, että me ei olla lähössä. Niin kuin lähtökohtaisesti meidän tavoite ei ole jotenkin syöttää meidän sanoja sille toiselle henkilölle ja vaan odottaa sitä meidän seuraavaa puheenvuoroa. Mut myös on tosi tärkeää, että just oppi kuuntelemaan sitä toista henkilöä. Ei pelkästään odottaa sitä seuraavaa puheenvuoroa. Ja sitten myös tietyllä tapaa ottaa vastaan palautetta. Mm. Koska monesti me saatetaan luulla, että joo, mä oon tää analyyttinen henkilö. Mä oon tää henkilö, joka ottaa eri näkökulmat huomioon ja näkökannat huomioon. Ja mä oon tosi suvaitsevainen. Joo, mä oon suvaitsevainen, mutta... Tiedätkö, se on sun näkökulmasta. You know, se on mun näkökulmasta. How about the guy next to you? How about the guy, entäs se henkilö, joka elää sun kanssa? Entäs ne ihmiset, jotka on kaikista lähimpänä sua? Tietyllä tapaa ei edes henkilön oppilaat välttämättä. Ne, jotka näkee sen henkilön niin kuin opettajan päivittäin, mutta vaan tietynlaisessa ympäristössä. Mm. Opetusympäristössä ei ne pysty antaa sellaista objektiivista arviota siitä henkilöstä, vaan ne henkilöt, jotka oikeasti asuu sen kanssa, sen perheenjäsenet, sen lapset, sen puoliso, ne on ne ihmiset, jotka oikeasti pystyy sanoa, että onko tämä henkilö minkälainen, minkä tyyppinen tämä henkilö. No, ensinnäkin, jos sä kokeilet jotain ekaa kertaa, niin sun keho saattaa reagoida, ei sen takia, että se on huonoksi sulle, vaan sen takia, että sä et ole vaikina kokeillut sitä ennen. That makes sense, kun mä vedin eilen peuraa, tietysti, vaan sä ihan sekaisin. Ja toinen juttu, siis maitohan on esim. Lapsilla yleisin allergia Suomessa. Eli jos me sillä katsottaisiin... Niin kuin laktoosiintoleranssi niin, tarkoitetaan. Jotain muuta. Mä en ole ihan varmaksi maitoallergia vai laktoosiinto, mikä on suurin, mutta kumpaakinhan on paljon. I just realized you have Suomi, like Finland, Finnish hoodie on. Shout out. Where did you get that? From my mom, actually. She went like... When I was in Brazil and she came to Finland and she went the first time to the national like
ice hockey game. Okay. Yeah, so she got this for me. Mm. Yeah. Cool. But like, son, we are going to the Finland, so you need to integrate. I had this before I got used to it. Yeah, so you gotta get used to these letters. I had this before I came to Finland, though, so it's, okay. Pretty cool. Wait, for real? Yeah. Okay, okay. Some secrets, I'm revealing some secrets. Mun suosikin yksityiskohta Trumpista on se, että Trump aikoinaan twiittasi, että I've never seen a skinny person drink Diet Coke. Ja viimeisen 30 vuotta Trump on juonut 6 Diet Cokea päivässä. Joo, ja se on oma nappula sen pöydän ääressä, missä vaan, kun se painaa sitä joku tarjolle, vaan tuo sille Diet Cokea ja lähtee pois. Joskus se suuttu Coca-Colalle yhtiölle, tätä mä en muista niin tarkasti, mutta tämä ei ole nyt sanottu sanaa, mutta se oli suunnilleen näin, että Coca-Cola has once again failed as a company, I'll still drink that garbage. Mä en halua olla se tyyppi, kuka sit niinku livenä. Ah, toi on se tyyppi, kenellä on niin... Toi on tosi kova somessa ja sitten näet sen livenä, niin se onkin jotain ihan muuta. Ei vaan, jos mahdollista, mä oon mieluummin toistepäin. Mm. Mä oon niinku kuvia, mitä ei ole hirveästi muokattu ainakaan ja sitten niinku näkee livenä, että vau. Se, että sä lähdet muokkaamaan niinku sun kehon muotoa, niinku vyötärö kapeammaksi, olkapäät leveämmäksi, niin mun mielestä se on se, niinku, että mihin mä en ikinä suostu. Muokkakaa teidän käsi salilla, ei siinä Photoshopissa. Se oli tosi epämukavaa, mutta... Nyt kun mä katson taaksepäin, mä oon tosi kiitollinen noista ajoista, että monet ei vaan saa sellaista ympäristöä, että ne joutuu, tiedätkö, ihmisten eteen. Mä oon niin kuin joutunut pienestä lähtien, okei, mä en ole mikään feimi, mun faija on silleen, että okei, yhteisö on silleen feimi, mutta sekään ei ole oikeasti mikään feimi. Mutta siinä on ollut tietty yleisö, siinä on ollut se 200 ihmistä, niin kuin lapset ja naiset, miehet, kaikki mukaan lukien. Sekin on yleisö ja sekin on paine. Ja sitten joutunut vähän niin kuin paineen alla tekemään duunia, niin silloin niin kuin paineen alla tulee timantteja. No mä en ole vielä timantti, mutta on the way there, I would say. Oliko se luontainen vaihe laittaa podcastiin lähteä vai? No siis sit siitä mä menin järjestömaailmaan ja sitten siellä mä edustin niin kuin Nuoret Muslimit ry:tä kaikkialla. Ja sitten mä huomasin, että hei, I'm pretty good at this. And I'm not being, tiedätkö, että mä en ole mitenkään ylimielinen, mutta mä niin kuin huomasin, että mä oon hyvä siinä. Mutta silti mä en jotenkin hyväksynyt, että toi on mitä mä teen. Kuinka paljon mä menestyn? Mä tuun tekemään se joku päivä loppuun. Ei sen takia, että mä olisi tarvitse tehdä sitä. Vaan sen takia ihan haasteeksi itselleni. Mä haluan tehdä sen, koska mä aloitin jotain, mä haluan lopettaa senkin. ...2019 lyhykäisyydessään. Kiitos, että jaksit katsoa tätä videota. Ja jos tykkään näitä materiaaleista, niin lisää on tulossa. Tilaa tätä kanavaa.